Lyhyt Aallothan on perinteisesti bändi, jolla on internationaalisti lähetetty sisältöä, kuten me tiedetään jo. Siellä ei vaikka Suomessa harrasteaktiivisuus yhtä asemaa lukuun ottamatta ei ole ollut kovin aktiivinen, mutta vuodesta 2023-2024 lähtien tilanne muuttui, kun muun muassa Harri Kujalan vedolla perustimme Suomen lyhytaaltoradioiden tuki ry-yhdistyksen eli Slartin. Sieltä tuli tarpeeksi infoa ja kokemusta mulle aloittaa lyhytaaltoasema ja nimeltään Realmix Radio. Palataan ensin ajassa 2 vuotta taaksepäin ja palataan siihen hetkeen, kun Realmix Radio oli ensimmäistä kertaa äänessä. Voi sanoa, että tekniikka ja aseman puitteet ja itse operaattorikaan ei ollut ehkä niin kovin valmistautunut siihen. Täältä näytti ensimmäiset lähetyspäivät. Siellä muun muassa ensimmäinen lähetin, tästä lähti 15 wattia ja se saatiin toimimaan, oliko nyt 2 päivää ennen kuin lähetykset piti alkaa. Siellä näkyy ensimmäinen studio, läppäri ja perin huonolla suojaamattomalla AUX-kaapelilla lähettimet tuonne pöydälle. Mä en halua miettiä, kuinka kova säteilyn taso on ollut laittaa noin kuulokkeet päähän. Samassa linjassa on lähetin tuolla. Tässä on muutama vuosi takainen kuva vähän nuoremmasta Joakimista puolialtoripolia asentamassa. Ja se oli kyllä semmoinen antenni, että otin ton aika nopeasti alas, koska se RF:n taso oli siellä studiossa vaan liian kova. Vaikka se oli pelkästään 15 wattia kantoaaltoa, niin kuitenkin se RF:n taso oli tuolla niin kova, että kun tuli mikserit jälkeenpäin ja isompaa studiota, niin sehän kaikui joka suuntaan siellä. Ja sitten piti siirtää kauemmaksi sitä antennia. Ja tuolla oli dipoliviikset tuosta metalliputkesta molempiin päihin. Ja se oli niin kuin ensimmäiset kuukaudet tämmöisellä setupilla ajattiin. Se oli semmoista oppimista ja sanotaan, että se ensimmäinen lähetys sekin oli omasta mielestä vähän semmoinen jännittävä, mutta se loppujen lopuksi oli sitten ohi viikonlopun jälkeen ja päätin sitten, että kyllä tätä kai jatketaan ensimmäisen viikonlopun jälkeen. Et siinä oli semmoinen kova päätös, että oliko se nyt vaan testi vai oliko se semmoinen, mitä haluaa jatkaa pidempään ja kyllähän se semmoisen kipinä aloitti. Varmasti kaikki tässä tilassa olette lähettänyt kuunteluraportteja radioasemille, niin myöskin Realmix Radio on saanut kuuntelijaraportteja. Tällä hetkellä niitä on mulle toimistoon tai studioon tullut noin 600 kappaletta niitä raportteja ja suurimpaan osaan mä oon pystynyt vastaamaan. Ja totta kai se ottaa oman aikansa ja sanotaan, että alussa ei tajunnut siitä, että siitä tulee semmoinen pieni palkaton työ, kun sä alat olemaan aseman sihteeri, mutta kuitenkin se on mielenkiintoista lukea kuuntelijoiden tarinoita. Etenkin monet kuuntelijat kertoo heidän elämäntarinaa siinä ja kertoo sitten kiinnostavia ja mukavia kokemuksia kuulee, mikä on tosi kiva sitten myös niin kuin operaattorin kuulla, että ketä on oikein kuunnellut ja raportoinut asemaa. Ja toinen mielenkiintoinen havainto on tämä, että mistä eniten niitä raportteja lyhytaaltoasemalle, kuten Realmix, saapuu. Suomesta, Ruotsista ja Saksasta. Ne 3 maata on semmosia, mitkä nousee itsellä ylös siinä semmosina maina, mistä on tullut eniten raportteja. Suomesta totta kai eniten ja Ruotsista myös hyvin paljon, koska loogisesti se kuuluvuus ja signaalin voimakkuus on Ruotsissa melkeinpä parempi mitä kotimaassa. Saanko kysyä? Ja. Oletko sä saanut tämmöisiä yhteydenottoja sellaisilta ihmisiltä, jotka ei niinku harrasta niinku TX-kuuntelua tai lyhytautokuuntelua, vaan ihan jotain tavalliselta Eepolta jostain Helsingistä, että hei, mä kuulin sun aseman. Onko semmosia tullut? On niinku DX-kuuntelun aloittavia henkilöitä, kenelle tämä Realmix on ollut ensimmäisiä asemia, mitä ne on koskaan kuullut, niin kyseessä oli aika nuori kaveri, että mustakin nuorempi henkilö, voidaan todeta näin. Joko se on vedetty liittoon. Äkkiä tänne maksaa. Ja myös yksi niinku raporttipoiminnoista, yksi itselle semmoisista mielenkiintoisimmista raporteista, tai niinku kaukaisemmista raporteista, mikä mulle osuu mieleen on se, kun Realmix kuultiin ensimmäisen kerran Atlantin toisella puolella.
että se oli semmoinen tietty saavutus kilometrimäärissä, että kuuntelijan omalla antennilla, muistaakseni Dipolilla vastaanottamaan. Se oli mielenkiintoinen raportti ja hän oli itsekin tosi yllättynyt, että hän pystyi matalatehoisen eurooppalaisen lyhytaaltoaseman kuulemaan siellä. Toiset mielenkiintoiset raportit on ne harvat autoradiot, joissa on lyhytaalto. Muun muassa Hollannista mä oon saanut raporttia läheltä Zwollea, että siellä on valtatiellä kuuluu kuulemma Rilmix yöaikaan niin kuin ihan hyvällä audiolla. Että siitä mä oon saanut klippejä sieltä Hollannista. Onko se antoisa harrastus? Onko? No, on se ainakin minun mielestä. Se on totta kai kenestä puhutaan, mutta itselle semmoinen kivoin ja semmoinen aihe, minkä takia tätä on ollut kiva tehdä ja tätä on jaksanut tehdä ylipäätään. Mä muistan ensimmäiset viikot ja ensimmäiset kuukaudet, niin oli ihan se semmoista testaamista enemmän, että kokeillaan. Mulla on vaan tämmöinen pieni räpellyslähetin tässä, ja mikä nyt on aika edullinen ja muutenkin kaikki ei oikeastaan ollut se enempää mitään tekniikkaa. Niin siinä oli hyvä miettiä, että onko tämä niinku sopiva harrastus, onko tätä kiva tehdä. Ja kun mä totesin, että se oli hyvä ja mukavaa, niin sitten pystyy menemään eteenpäin. Niitä kiinnostavimpia ja mukavempia hommia on totta kai ollut live-ohjelmat ja live-lähetykset. Ja se, että muun muassa kun Rilmixin aloitin silloin 2024, niin sitä tuli idea lähteä sitten opiskelemaan radio-ohjelmien tuottamista ja tekoa. Ja totta kai myös se, että siinä on tekninen osaaminen kasvanut. Muistan silloin 2 vuotta sitten, niin toi tekninen taito ja tekninen taso ihan perusasioissa, tai ei ehkä niin perusasioissa, mutta kuitenkin perusasioissa ne ei ollut kovin selviä. Kaikkea piti testata ja kokeilla, että toimiiko tämä vai ei. Niin mä koen, että siinä on paljon tullut semmoista tiedon omaksumista ja teknistä ymmärrystä, just vaikka siitä, että miten antenni viritetään täällä hyvin ilman, että lähetin lämpenee ihan valtavasti, tai miten niinku SPR saa palavat. Hurja kehitys sulla on, se on modulaatiota, se on mittaat skoopilla, niin se on jo aika pitkälle vietyä osaamista. Montako kertaa on tullut vain savumerkkejä? 1 kerta. Onko tullut sormille? Ja ei ole kertaakaan sormille vielä tullut, mutta savumerkki oli, kun 5 voltin virtalähde sanoi itsensä irti. Se oli semmoinen halpa 3 € maksava kiinalainen virtalähde, mikä päätti posahtaa siellä ja lähettimen sisällä. Mä tilasin uuden virtalähteen ja laitoin sen sinne ja virta päälle ja lähetin toimii normaalisti. Ja totta kai toimistotyö on ollut semmoinen, että on pitänyt ohjelmistoja opetella, millä on pystynyt muun muassa USL:ien tekemistä ja raportointia tekemään enemmän sujuvaksi ja helpommaksi. Ja tämmöisen aseman pyörittämisestä siinä kyllä syntyy paljon sosiaalisia kontakteja, mitkä mä koen yhdeksi asiaksi, minkä mä haluan nostaa silleen ylös. Et paljon kontakteja, paljon henkilöitä, ketä kiinnostaa tekniikkaa ja tapaa ihmisiä. Ja kyllä niin semmoiselle henkilölle, kun tätä miettii, että voisiko oma radioasema olla paikallaan, niin kyllä mä sanon, että se kehittää ihmistä semmoisella ainutlaatuisella tavalla, mitä hyvin harva harrastus välttämättä kehittää. Kyllä mä niin ehdottomasti suosittelen olemaan rohkea tämmöisessä hankkeessa. Se ei vaadi mitään kovin suurta taitoa, kuten mä äsken osoitin, että sä saat ne aallot ilmaan. Ja sitten se kuitenkin antaa paljon, niin mikä harrastus voisi olla sen mielekkäämpi? Joakim, vaikea kysymys sulle. Oletko huomannut, että mikrofoni on hyvä opettaja? Mikrofoni hyvä opettaja. No. Mä sanoisin, että David oli parempi opettaja kuin mikrofoni. Silloin aikana mikrofonin käytössä. Mä kaipaan vastaus siihen. Yleisö kaipaa vastaus. Onko mikrofoni niin pelottava kuin se oli sulle pari vuotta sitten? Ei. Joo. En mä koe, että mikrofoni on mitenkään pelottava. Loistavaa. Oli se alussa kyllä pelottava. Se oli vihollinen.
Jos se on auki, se on aina vihollinen. Varsinkin jos se on vahingossa auki. Nimenomaan. AM-radio on perinteisesti aika tumma soundinen, etenkin täällä Euroopassa, jossa kaistan leveys on hyvin kapea, 5 kHz. Niin sit sitä vaan opiskellut tekniikkaa, miten AM-radiosta voisi saada jotenkin parempaa kuin se fiilis, että sä laitat tyynyn kaiuttimeen eteen. Voi niinkin kuunnella musiikkia, mutta ehkä on kuitenkin parempi keksiä jotain parempia ratkaisuja. Olen käyttänyt tietokoneohjelmistoa parantamaan äänenlaatua. Muun muassa ohjelmistossa, mikä tässä nimeltään Stereo Tool, on AM-kirkastajatoiminto, joka arvioi niitä taajuuksia, mitkä menee hukkaan, eli 5 kHz yläpuolella olevia taajuuksia, ja rakentaa niistä sen AM-yläpään siten, että sun aivot tulkitsee, että se kaista on oikeasti leveämpi, mitä se todellisuudessa on. Ja kun sitä käyttää maltillisesti, niin sillä saa semmoisen illuusion, että AM-radio kuulostaa kirkkaammalta ja paremmalta, mitä se todellisuudessa se kaista salluu. Ja totta kai prosessointi pystyy saamaan siitä kirkkaan ja vahvan äänen muutenkin ja taajuuskorjaus, mitä on paljon testattu. Ja se on kysymys, että täytyykö vuonna 2026 tyytyä semmoiseen tyynykaiuttimella soundiin. No, ei nyt AM:stä mitään FM:ää pysty saamaan koskaan, mutta sitä pientä kaistaa, mikä on käytettävissä, pystyy jonkin verran parantamaan, mikä on totta kai kiinnostavaa. Ja sitten palataan tähän päivään, eli mikä tilanne on vuonna 2026 Realmix Radiolla. Siinä on lähetys- ja antennitekniikkaa, lähetin ja SVR-mittaustilanne. Tässä näkyy nanoVNA-mittari, jossa mitataan SVR-antennin vireyttä. Siellä näkyy uusi lähetinlaite, 500 wattin lähetin, ja totta kai kun tullut antenni korkeammalle uusi lähetin, niin samalla sitten on pystynyt suurempi osa kuuntelijoista saamaan paremman laatuista signaalia, ja totta kai se on sitten lisännyt kattavuutta. Sitten Realmix on muutaman kerran vaihtanut taajuutta häiriöiden takia, ja eli se lyhyttaaloille hyvän taajuuden löytäminen ei aina ole niin helppoa, mitä sitä ehkä aluksi ajattelin. Tulevaisuuden näkymiä itselle on se, että otan mieluusti vastaan ohjelmantekijöitä, jotka haluaisivat lyhyttaaloille omaa ohjelmaa demojen kautta. Ja sitten totta kai yritän itse panostaa ohjelmasisältöön. Yritän parhaani mukaan pitää sen ilmassa samalla yhteen sovittamalla opiskelujen kanssa aikaa ja kaikkien muiden juttujen. Kiitän kuuntelusta ja pysytään lyhyt aalloilla ja seuraavaksi